Pahin isänmaamme tulevaisuutta uhkaava varjo ei nouse idästä, vaan kansakunnan sisältä. Vakavin turvallisuusriski ei ole Venäjä, vaan eriarvoistuminen, rikkaiden ja köyhien välisen kuilun kasvaminen. Ja Suomen kaltaisella pienellä maalla ei ole varaa räikeään yhteiskunnalliseen epätasa-arvoon. Meidän vahvuutemme on suoraan verrannollinen yhtenäisyyteemme tai sen puutteeseen, ja siksi parasta maanpuolustusta on luoda mahdollisimman oikeudenmukainen ja tasa-arvoinen yhteiskunta. Ja meidän päättäjämme eivät ole tässä kovin hyvin onnistuneet, sillä kansa on jakautunut ja jakautuu yhä voimakkaammin. Yhteiskuntaa hallitsee ideologinen epätasa-arvoistaminen, uusliberalistinen kilpailua ja kustannustehokkuutta dogmaattisesti ajava, rikkaita ja vahvoja suosiva politiikka. Päättäjät ovat tehneet eriarvoisuutta lisääviä ja rikkaita suosivia veroratkaisuja toinen toisensa jälkeen. Ja keskeinen päätös toteutettiin vuonna 1993, jolloin pääoma- ja ansiotuloverotus eriytettiin. Ja sen jälkeen vaurastuminen on ollut sallittua köyhän kustannuksella. Ja siitä lähtien köyhät alkoivat olla pelkkä kustannuserä ja julkinen sektori este yksityiselle voitonteolle. Ja syrjäytyminen alkoi myös periytyä. Jako menestyjiin ja häviäjiin tapahtuu varhain jo ennen syntymää. Ja tasa-arvoisuuden ihannetta tukevat lähikoulut katoavat koulujen lakkauttamisien myötä. Ja ollaan palaamassa takaisin suuriin luokkakokoihin, joissa yksilöllisen opetuksen mahdollisuudet kapenevat ja heikoimmassa asemassa olevat putoavat kyydistä. Eriarvoisuuden ilmausta on myös kahden tason terveydenhuoltojärjestelmän syntyminen. Rikkaille yksityiset lääkäriasemat ja työterveyshuolto, kun puolestaan köyhille kuihtuva julkinen terveydenhuolto. Ja samaan aikaan kuin julkista terveydenhuoltoa on rapautettu, yksityiset ylikansalliset terveysfirmat ovat lisänneet palvelujaan. Ne odottavat kieli pitkällä tulevaa sote-uudistusta, jotta pääsisivät pumppaamaan kansalaisten eurot veroparatiiseihin. Ja samalla kun sote vahvistaa yksityisten terveysfirmojen otetta terveysmarkkinoilla, se tulee tappamaan paikallisdemokratian, kansalaisten vaikutusmahdollisuudet. Ja Suomen jakaminen 5 valtavaan sosiaali- ja terveyshallintoalueeseen vie vallan kauas tavallisen ihmisen ulottumattomiin. Uusliberalistinen politiikka on tehnyt kaiken voitavansa suojaavien muurien murtamiselle ja valloittajien sisäänpääsylle. Hyvinvoivan ja voittoa tuottavan palmian pilkkominen ja yhtiöittäminen on tämän ideologisen tuhopolitiikan malliesimerkki. Oikeistolainen kustannustehokkuus tulee yhteiskunnalle todella kalliiksi monella tavalla. Kilpailun ja kustannusten polkemisen nimissä työntekijät pakotetaan ensin köyhyyteen ja sen jälkeen heidät syyllistetään onnettomasta tilastaan ja siitä, että joutuvat turvautumaan yhteiskunnan tukeen. Ja samalla kun kansalaisten tasa-arvoisuutta suojaavia rakenteita on paukutettu rikki, niin monen kansalaisen mitta on tullut täyteen. Ja sen sijaan, että he kritisoisivat päättäjiä ja arvostelisivat tehtyjä poliittisia ratkaisuja, he kääntävät katseensa syntipukkiin, eli maahanmuuttajaan. Ja he olisivat syypäitä yhteiskunnan surkeaan tilaan, talouden ongelmiin ja niin edelleen. Ja sen sijaan, että poliittinen eliitti hillitsisi ja tuomitsisi tämän rasismin, osa heistä vain vahvistaa ennakkoluuloja tyyliin, miksi maahanmuuttajaperheen pitää hankkia uudet lastenvaunut sosiaalituella. Ja tämän kaltaiset puheet ovat suunnattoman vastuuttomia, suoranaista rasismin lietsomista. Ja tässä on nollatoleranssin paikka. Ja samalla kun osa poliittisesta eliitistä oikeuttaa rasismin, ne ovat myös sytyttämässä liekkiin ikiaikaista Venäjän pelkoa, luomassa kuvaa yhteisestä vihollisesta, oman poliittisen vallan pönkittämiseksi ja Suomen NATOon ajamiseksi. On korkea aika muuttaa yhteiskuntamme suunta.
ennen kuin on liian myöhäistä.